Paljon tulee tämmöstä periaatteessa vihaa häntä kohtaan. Mistä sä uskot, että tämmönen kumpuaa? Ensinnäkin voidaan lähteä siitä, että kuka sinne kirjoittelee, joka tuntee Matiaksen. Ei siellä kukaan tunne Matiasta oikeesti. Älä sano, Matias on muuttunut. Anna kaiken mitä pystyn, kaiken mihin ryhdyn. Siihen annan kaiken. Toista ja toistettava, pelkästään voitettavaa. Ei voi tehdä toisen tapaa, siihen annan kaiken. Mulla lähtee yhtä taito, silloin tuli. Kun käännitin musta aina, että kerron siinä, kun me käveltiin pois sieltä siinä taitojen välissä siinä loppuun. No niin, kampaan naamas pääset tähän dokkariin. Suomen lyhyin poppari. Äijä syö pizzaa. Mä en tällä viikolla paljon syö kuule, mulla on keikka perjantaina. Sulla on niin paljon biisejä, tiedätkö, kun mulla ei oo, kun mä ajattelin vetää 6 biisiä vaan tuolla keikalla, niin... Leija vetää se 2 kertaa. No, onko se Leija vetää 2 kertaa? Mä tuun vetämään sen mun verse ja sitten mä lähden pois siitä. Käykö? Joo. Ja sitten sun keikalla. Tiedätkö monesti se on sun keikalla? Mä justiin suunnittelen sitä. Voiko laittaa mulle jotain biisiä? No niin, me suunnitellaan. Moi. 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 Koko jengi jätetään pois ja annan kaiken. Mutta miten toi mä haluan rakastaa sua enää? Mä jättäisin pois. Mä en sit kattonut sitä yhtään, kun mä menen sen pois. Jätetään se tähän ekstraksi, että mietitään. No mä sanoisin, että ei. Mä tiedän, että ainakin yksi ihminen pettyy, joka tulee sen takia kuuntelemaan. No mut sit se on vaan vitu hyvä. Se on vitu hyvä, kun pettyy. Sori Maru Mentulan vaimo, jos niin kun me ei nyt sitten syytä huspanaattoria, jos me ei lauleta tuossa. Syytä vaan. Niin tosin, nyt vähän tehdään... Me otettiin Kimi soittaa kitaraa tonne keikalle. Katsotaan onnistuu. Vähän meni viime timpaan... Vähän niin kuin... Mitä mä sanoin? Viime tippaan meni vähän nää treenit, joo. Viime tippaan meni. Elikkä nyt on maanantai ja... Perjantaina on keikka. Jonnet on mennyt ja seksi, kun persut ja rollet ei tuu ilman seksi vaan. Töitä mä lujaa teen, hitana menestykselle ystäviä se eri suuntaan vei. Nyt joka suunnasta ei turhalle, arvitaahan se, et Matias menestyy, mua ei. No mä luulen, että se on niin nämä vihaajat ja muut, ne on selkeästi nähnyt, että Matias on menossa semmoiseen suuntaan, mitä hän elämältä niin on pitkään jo halunnut. Ja se on vaan semmoista kateellista ja semmoista lapsellista, mikä kuuluu ehkä tohon, kun ruvetaan menestyä. Mä luulen, että just se Matiaksen ulossaanti, se semmonen, että se ei nöyristeli ihan hirveästi, niin se aiheuttaa varmasti niin kuin ristiriitaa, koska täällä Suomen kulttuurissa ollaan totuttu siihen, että se pitää olla tosi nöyrä ja tosi semmoinen voivotteleva ja semmoinen varovainen. Ja sit kun Matiaksen ulossaanti on semmoinen, että se on, niin kuin mä sanoin, se on rehellinen, mutta se on, hän myöskin uskoo, jos hän on niin kuin omasta mielestä ykkönen ja paras, niin hän sanoo se ääneen. Mä rakastan ihmisissä sitä, että tehdään omaa juttua. Ymmärretään se, että meillä kaikilla se on niin kuin oma elämä ja meidän kannattaa keskittyä siihen. Jos sulla on mielenkiinnon kohteita, mitkä välttämättä ei niin kuin olisi ihan heti arvattavissa, olipa se nyt vaikka postimerkkien keräily, mutta jos sä saat siitä niin kuin itse kiksit, niin ja sä et välitä muiden mielipiteistä, niin mä arvostan Matiasta ihan sikana se, että niin kuin ollaan ennen tunnettu sanotaanko vaikka yrittäjänä, urheilijana ja ollaan yhtäkkiä tämmönen niin kuin musiikkiartisti, mikä on tosi niin kuin, voidaan sanoa niin kuin aika haavoittuvassa asemassa, kun lähdetään tekemäänkin sit semmoista tosi tämmöistä niin kuin artistista ja luovaa duunia. Eli sä oot tosi isosti vähän niin kuin maalitauluna, niin mä arvostan Matiasta ihan sikana, että hän uskaltaa tehdä just niitä asioita, mitä hän itse haluaa, välittämättä pätkääkään siitä, mitä joku toinen ajattelee, mitä naapuri ajattelee. Mä rakastan semmoista ajatusmaailmaa ja asennetta ihmisissä. Keskitytään omaan juttuun, eikä pätkääkään välitetä siitä, että onko tää semmonen asia, mikä mun nyt on loogista tai jotenkin ehkä fiksua tehdä. Jos on sun juttu, niin tee sitä. Mulla on kyllä hienot fanit ja moni on, siis yleensä ne on tosi iloisia ja aina ne puhuu siitä, että mä oon heitä motivoinut jotenkin ja mä luulen, että se aitous myös, mikä mun somesta välittyy, niin siitä moni tykkää. Että
Niin. Ja sitten moni osaa ymmärtää sen mun huumorin siellä. Eli mullahan ei ole ikinä en halua kenellekään mun somella pahaa tai mulla on aina ollut tarkoitus niin kuin motivoida jengiä siellä, mutta kyllähän sitten kun välillä mäkin saan rumia viestejä, niin sitten mä annan takaisin samalla mitalla. Mutta kun huumorintaju pysyy, kun mun somea seuraa, niin pääsee aika pitkälle. Lähtökohtaisesti haluan kaikille vaan hyvää. Terve vaan, keikka on ihan pian ja Sami tuli katsomaan keikkaa. Ehkä muuten ei olisi tullut, koska huomenna niin kun olisi ollut kisat, mutta Samilla kävi pieni tapaturma. Kerropa siitä, miten kävi. Joo, siellä on hauvis katki. Kävi tossa, oli kantamassa kuntosalilaitteita. Hyvä yhtenä lähi jeesaamaan ja siinä sitten nostettiin yhtä laitetta ja se laite lähti kaatuu oikealle minun käden varaan ja toinen jätkä ei saanut pidettyä kiinni ja koko paino tuli tälle kädelle päälle ja 3 risausta kuului ja koko hauvis irti tuolta. Siellä ei ole mitään kiinni enää ja niin, siitä sitten lääkäri totesi, että keskiviikkona leikkaus, eli viikko pitää ootella tässä ja siinä meni tämä kisakaus. Se oli arvostettavaa, että niin kuin iltapäivällä jo sulta tuli treeniohjelmat ja seuraavat suunnitelmat, eli ei jäädä niin kuin tuleen makaamaan, vaan heti oli seuraava suunnitelma, että nyt diettiä vielä jatkat jonkun aikaa ja jalkoja, ne on vähän ollut sun, ne on hyvät, mutta ne on kuitenkin vielä niin kuin sun fysiikan heikkous, niin nyt käsi kuntoon leikataan ja sitten mahdollisimman pian taas kilpalavalle ja sitten ei pitäisi ainakaan jäädä siitäkään kiinni, että ne jalat niin kuin ei sovi siihen fysiikkaan. Ja jos ne jaloista jää kiinni, sit on laismia. Meille tulee vastoinkäymisiä elämässä, niin me pitää vaan ratkaista ja tehdä uudet suunnitelmat ja tavoitteet ja sen mukaan mennä, jos halutaan mennä eteenpäin. Siitä annan kyllä Samille niin arvostusta. Ikävä juttu, mutta nyt kuitenkin nyt meillä on uusi projekti tässä ja minä menen kisoihin tänä vuonna, että mä lupaan tehdä parhaani sitten. Joo, mä voitan niin sä voitat sitten. Niin, toivotaan niin. Pakko oli tsekata, että miltä se kunto näyttää. Ihan jees. Suomalainen luonnehan on aika lailla sellainen, että me ei pystytä asioita sanoa suoraan. Suomalaisen on hyvin vaikea sanoa suoraan, mitä se ajattelee. Silloin kun joku sanoo ja laukoo niitä asioita, niin se herättää tunteita ja erilaisia niin kuin fiiliksiä sitä ihmistä kohtaan. Matiaksen tietysti aina kun me esitellään omaa itseemme ja kroppaamme ja lihaksia ja ulkonäköä, niin puhutaan ulkonäkökeskeisyydestä ja monesti, mutta Matias tekee just sitä, mitä se itse haluaa tehdä ja tulee kuitenkin omana itsenään esille. Tietysti niissä on osittain on teatteria mukana ja vitsejä ja huumoria, mutta kyllä mä näen silti niistä läpi sitä samaa jätkää, mikä se oikeasti on. Meillä ei välttämättä ole vielä hittejä, mutta me vedetään tämän päivän kovin keikka. Let's go! Vähän jännittää kieltämättä. Vittu me tuli Joensuusta kysymään, että mikä tää on meininki? That's what's up! Kumma huuda Matias, te huudatte Niemi! Matias! Niemi! Matias! Niemi! Kumma huuda Matias, te huudatte Niemi! Matias! Niemi! Matias! Niemi! Toivotetaan tervetulleeksi Matias Niemi! Asetaan ne tavoitteiksi, onks niiden saavuttaminen mahdollista? Kato meitsi. Business-vaisto tarjoamiseen paljon. Miljoonan liikevaihto nyt on isommat pihat, isommat liiketilat, isommat huvilat ja vielä isommat muhihat. Niin isoks mennään kuin ritaunelmia, enkä pelkä missä vaiheessa epäonnistumisia. Kato mua, mihin mä oon päässyt. Kato sua, mihin sä oot jäänyt. Niin hyvä vauhti ei mahdollista stoppaa. Mä painan kaasun pohjaa, matka ei lopu koskaan. Kato mua, mihin mä oon päässyt. Kato sua, mihin sä oot jäänyt. Se on nyt eikä koskaan.
kohtalaiskuuden vasta kohta, matka ei lopu koskaan. Niin se on. Mulla on aamulla lenkki, iltapäivällä punttitreeni, siihen päälle vielä kardio. Sitten kun mä tuun kotiin ja syön, niin sitten vielä lähden illasta lenkille. Eli käytännössä on semmonen 3 treeniä tekemisen meininki. Ja sitten aina välillä, aina kun Jesse vaan kerkiää, niin sitten ollaan käyty vähän nyrkkeilemässä. Ja tällä hetkellä tää nyrkkeily on kyllä ihan vaan menee kardiosta, tästä ei tuu kyllä mitään. Alkaa pää käymään niin tyhjällä ja on kyllä kroppakin niin joka puolelta paskana. Ja tässä viime vuosina mulla on muutenkin ollut tavoitteena, että se keho olisi semmonen, näyttäisi vähän vielä kehonrakenteelta, kun ottaa paidan pois, mutta että olisi monipuolisempi, eli kamppailua ja voisi vähän nyt juostakin pystyä sen, mitä nyt yleensä podarit ei montaa 10 metriä pysty, mutta siis monipuolisuutta siihen urheiluun, että se ei ole pelkästään sitä podausta. Sitä nyt on tuonut. Joo. Niitä on niin erilaista vihaa, mitä tuolla saa. Se on se kateus ja kaikki näkee, mitä Matiakselle menee, mitä se tekee, mihin se pääsee koko ajan, menee koko ajan eteenpäin, niin totta kai aina on. Se on ihan sama mikä ala, ihan sama missä sä oot, kuka sä oot, aina löytyy niitä vihaajia. Täytyy aina tollatteessa asiassa mennä vähän syvällisemmin ja Matias on niinku Pohjanmaalta kotosi. Ja siellä käytännössä niinku asiat on tehtävä. Oli sulla hyvä fiilis tai huono fiilis, niin ei ole samanlaista ehkä niinku täällä kaupunkielämässä, että täällä ehkä kasvatus on ehkä vähän sellaista, että tiiäksä, sua vähän silitellään ja yritetään nätisti niinku hoitaa se asia. Mutta se tulee taas sellaisesta ympyröistä, että silloin niinku, että kun sulla on vaikeeta, niin sun täytyy saada asiat niinku tehtyä. Ja sä et sitä silloin niinku nuorempana välttämättä ymmärrä, mutta silloin niinku vanhempanahan sä niinku mietit sitä, että hei, että on tosi hyvä, että mulla oli semmoinen ympäristö, joka vähän puski mua, koska mä en olisi siinä pisteessä, missä mä olisin. Matiaksella on semmoinen taipumus ollut, että hän haluaa vähän provosoida ja jollain pienellä tavalla jopa nauttii siitä, että saa tehtyä sitä aihetta ja hämmennystä. Niin kuin esimerkiksi tämä setti, mitä nyt tehtiin, niin se, että se on semmoista niin kuin paskan jauhantaa tuohon valtamereen, mitä siellä tehdään, koska eihän kukaan tiedä. Mä en usko, että siellä kukaan on kirjoittamassa, joka Matiaksen tuntee läheltä. Tekniikka ei ole maailman paras, mutta mä pyrin siihen, että aina kun asuu, niin lähtee pää irti. En oo kyllä vielä asunut. Kun sä pääset siitä läpi ja sä saat sitä hyvää palautetta ja niitä faneja, niin sit se homma alkaa antaa sulle takas ja sä niin kun tajuut, että sä teet asioita oikein. Mut ikinä sä et pääse kokonaan heittereistä eroon. Cheekillä on vihaajia, Antti Tuiskilla on vihaajia, ihan kaikilla. JVG:llä on, Kettomasalla on, kaikilla on aina vihaajia. Niitä sä et koskaan pääse karkuun, sun pitää vaan oppia hyväksyä ne ja käsittelee ne. Ja mitä mä haluan sanoa Matiaksen heittereille, niin ei mitään. Koittakaa tehdä sama perässä, vaan ei mun muuta sanottavaa. Rasva ei lähde toivomalla. Tässä vaiheessa niin tää nyrkkeilyn tekeminen on aika raskasta. Se on hyvä kun jaksaa vittu kuntopyörää polkea. Mutta niin se on muillakin kilpailuilla.
Jos tässä vaiheessa tekee mieli enemmän pillua kuin puuroa, niin ei oo kyllä lavalla kunnossa. Keksiin uuden sanon. En mä tiedä, voi olla, että joku on sanonut se joskus. En ainakaan kuulu. Vielä yksi. Mennäänkö vielä? Joo. Okay. Tässä pyörän mikrofonissa murhaaja. Jos mä oisin sinkku, niin sisko se ei ois turvassa. Ei ois turvassa, mutta en tarkoita todellakaan, että turpaa saa. Noniin, se purre mitä se vetää. En todellakaan anna turpaa, vaikka juonen suussa silleen tehdään. Noniin, kyllä tiedän, mä voin tasoja nostaa. Ja teidän tuhkaapa nostaa. Koska tää on parempi kuin koskaan. Aiheena steroidit mata, niin nyt mä tiedän mistä voi ostaa. Nyt mä tiedän se, MC Pure, joka räppejä pientä tee. Ai niin tää on aika näppärää. Tässä on Fuck Matti ja pieni ja kokonaan XL. Kuka tän haluu? Kukaan ei tajuu. Noniin, mä heitän ennen kautta loppu. Tää XL sama kokonen kuin mun kortsu. Noniin, joten sille aurinkolasi päine. Ota se kiinni, sä olit jäine. Noniin, jota olit sitten jäine. Se on Pure räppää hyvin, koska se on selvä päini. Mut hei, se on varma niin. Meno menee hauskasti, vaikka Kleopatra Ink. Noniin, joten ottaa siitä inkki mun iholle. MC Pure 100 vitu kilonen, 95 ilonen. Silloin kun mä mikrofonin päässä. Et on nimipyrry, mutta en oo ikinä jäässä. Kyllä tiedät ei oo unta. Täkään mutti mulla kasvaa seuraajakunta. Sitten se kasvaa, voit näketä vaikka se setti olis vittu paskaa. MC Pure oikein raita. He Mattias pitikö arvoa vielä toinen paita? Mä en muista, en todellakaan muista. Ja näköjään meikä äänihomma tyttöön on ikuista. Joten mä voin sen ikuistaa. Voin valmiiksi itteihin ripustaa. Noniin, se menee varmaan niin. Vanha äijälle annetaan sun siskolle lahjaksi. Mä tuumin riimi, MC Pure räppä kunnes tää sulki biiti. En mä voi laittaa mun suuni kiinni. Tässä on mun vitun uusin biisi, sä voit kuunnella se. Oikein vitsi viikattuna, räppi todellakin on rimmauksen lupaa. Sehän mä nyt lupaa, vata näin ottaa pätkää kun sitähän se kuvaa. Yeah, mä teen tätä joka vittu päivä, mä oon se äijä vaikka tiistaisin. Ritzfesti on vittu VIP, antakaa ääntä mun freestyliin. Oota. Vedetään toi 5. Vedetään sitä ja sanokaa kun tulee hyvä flow, mä vedän eri tyyleillä. Joo, alas päättäväisenä paina eteenpäin, en kato edes takas, ei! Totta kai kun kilpailija olen itsekin nyt, niin katoin ketä siellä vastasi. Pahimpana pidän Davdaa. Jännittää kyllä enemmän kuin nuo räppihommat, en tiedä miksi.